Joo, niin. Ne on nyt ollut 6 tuntia uunissa. Koko lailla murakan näköistä. Se oli päällä niitä paksuja possuja, niin hajoaa käsiin. Naama. Eikä ole kuivunut. Hyvä. Oho. Höyry pöllähtää. Nami, nami. Nautaa. Tuolla. Sekin hajoaa käsiin. Joo, aika kiva. Ohoho, poppaa. Siinä olisi läskiä. Tykkääkö hän läskistä? Minä en juuri nyt. Entäs pataatti? No, tulehan nyt sieltä. Ah, pataatin kuori onkin näköjään tämmönen sitkeä. Tätä en ottanut huomioon. En ole ennen nimittäin pataattia valmistanut, mutta tuoltahan tuo tulee kuoren välistä pois. Mirko löytyy valkosipuli. Tuolla täysin muhentunut valkosipuli. Eli semmoinen oli lihasmäiske tai lihamäiske 6 tunnin uunituksen jälkeen. Tuosta vielä sian kylkeä. Ui, että. Kannattaa kokeilla. Minä kokeilin jo. Sillä lailla. Hötävetsi.